Kaikki tulee meille tosi hyvin. Tai sitten ei. Sanotaanko, että on ideana ihan kiva, joo, mutta toteutus on 0-5. Tätähän myös halusinkin. Nyt kaikki tuijottaa mua jotain spitaalista. No eikä tuijota. Tosi vaikea arvata, kuka on tuon takana. No, ehkä tää on tehty ihan tosissaan. Jos kaikki vaan haluaa, että sulla on aidosti parempi. Tuossa ei ole kyllä mitään aitoa. Eikä tossa. No, mitäs tykkäsit? Toivottavasti sun koulunpalo on mahdollisimman ihana. Kaikki varmaan tietää, miksi sä oot ripustanut ton tohon. Mä haluttiin vaan osoittaa sulle, että me ollaan kaikki sun tukena. Niin varmaan. Me ollaan oikeasti oltu susta tosi huolissaan. Mä tiedän, mitä sä yrität. Kusipää. Mut ei tuu onnistuu. Nimittäin mä en enää pelkää sua. Ei tää mitään esitystä. Mä oon ihan vilpittömästi sun puolella. No sä et tiedä, mitä vilpitön tarkoittaa. Sun takia mä yritin itseri. Ja okei. Mä oon ollut mielisairaalas. Mut mitä sitten? Sä se sairastas sut. Viola? Viola? Varo! Benjamin, anna sun takki. Nyt! Mikä sillä on? Epilepsia. Voinko mä auttaa jotenkin? No et todellakaan. Häivy! Käännetään se kyljelleen. Hei! Miss mä oon? Kaikki hyvin. Me ollaan tässä. Tuntuu, kun aivojen tilalla olisi jotain pumpulia. Eiköhän se mene kohta ohi. Joo, no, mutta tämä sairaus ei mene. Miksi mun piti saada kohtaus just täällä? Severi ja Benjamin sanoi, että se oli Miran vika. Ja nyt äitikin varmaan rynnii tänne. Severi on varmaan soittanut sille. Ei vaan mä. Miksi ihmeessä? Kyllä mä nyt osaan kotiin mennä. Jos sä saat vaikka toisen kohtauksen matkalla. Ai saman päivän aikana. No voi helvetti. Mistä sitten tietää, milloin niitä tulee? Viola! Mikä olo? Pitääkö lähteä käymään lääkärissä? No ei pidä. Viola ei löynyt päätään tai mitään. Okei, no me lähdetään joka tapauksessa kotiin. Jaksat nousta? Joo, älä hössytä. Onks toi Mira? Hei, onks sulla parempi olo? Hyvä, että sä tultiin hakemaan. Sä oot varmaan Mira. Pysy kaukana mun tyttärestä. Äiti. Tai joudut tekemisiin mun kanssa. Thank you.